Vaan! Kolme! Huomio! Sormi oikeaan! Tai! Tähän on vittu tultu. Tulees pohomaan mun armeija. Missä ne granaatit on? Tungin vittu persereikääni. Onneksi se on niin väliä, kun rakas veljeni on pannut mua sinne koko lapsuuteni ajan. Kysyks mä jotain vittu semmoista? Mä kysyn, että missä ne granaatit on? Missä ne laitatte granaatit? Häh? Kävi räjähtää hiekkakuopalla ja niistä olis tullut muuta kuontania. Varmasti. Mitä sä musta oikein ajattelet? Ei, mitä kertoi? Avaa vittu tää ovi!